Tänään me tehdään ketsuppihaaste. Me ei tykätä yhtään ketsupista, meidän Hussein, eikö se ole Hussein? Joo. Okei, no niin. Tehdään. Okei. N, Y, T, nyt. Vitsi. Onko se vitsi? Onko se noppua on? Mä lähtee enää ketään on vähän hyvä. Ei toi hyvä. Mun mielestä on vähän hyvä. Vitsi. Eka se oli paha, nyt se on vähän hyvä. Ei oo. Mutta maistuu Mulla on mun pahaa. mielestä. Tykkää. Laittaa muutkin, mekin tykkää syvää. Vähän, vitun vähän. No niin hyvä. Noin. Tää on hyvä. Mä joka teki. Moikka.